Tämä jo tupe. Varmaan päästä. Mikä pistää videon nime? Jonne tulee moralle. No. Tai Mankiman ja Jonne tulee moralle. No. Keulikaas nyt se vähän. Jalat tangolla sirkleä yöllä kädellä. Joo. Jalat tangolle. No vedä manuaaliin tohon alamäkeen jalat tangolle. Mitteryhmään kuva. Kunnon kaksitahtipeli. Tiedän, onko täällä joku antanut vaan jossain miitissä happoja ja tota... On siitä vähän jotain takakseni puutti kadonnut ja tota... No, täytyy varmaan ilmoittaa jonnekin, että tää on tällä. On se siinä jonkin aikaa ollut. Mutta ei kyllä kovin kauan varmaan. Ritterty. Siinä on jonkun sänky. Nyt on tosi kalliit tota... kaksitahti eli... 6-5 tää. Kallista. Lähtee hakemaan jostain sitä kaksiteemiksiä. No se on ihana 5-5. Mitä? Voisi ottaa mehua? Mehua?